miksi yhä hanttihommiin lahjojani tuhlaa? Taas sukulainen tavatessa rienaa. Myönnän verotiedot, aihetta ei anna juhlaa. Näissä töissä alta mediaanin tienaa. Jo hyvän aikaa sitten ehdin tulla siihen ikään, jossa juostaan uraputkessa kuin hullut. Vaan kun koskaan aidosti ei kiinnostanut mikään, niin eipä minustakaan mitään tullut. Vaikka arvosanoiltani olin kärjessä, vika oli luonteessa, ei niinkään järjessä. Kun ei vedä vietti valjastamaan kykyä, maisteri on duunarina tätä nykyä. Meistä harvoin puhutaan, vaan on meitä runsain määrin. Alisuorittaminen ei ole väärin. Kun skalpellille luotu käsi kampaa sekä saksi, se tekee asioita, joista nauttii. KTM, kun kuskin oven kautta astuu taksiin, sillä etukäteen torjutaan burnouttiin. Tai jos yhä hotellilla painat siivoustyötä, gradu kesken 8 vuotta. Jos kiinnosta ei vastuu hienon virkauran myötä, älä siitä stressaa syyttä suotta. Kympin KA lähikaupan kassan pinjalla, Juuso L:n papereilla tehtaan linjalla. Bensan jäsen kääntämässä bussin rattia, eikä kukaan heistä kaipaa hienompaa ammattia. Meistä harvoin puhutaan, vaan on meitä runsain määrin. Alisuorittaminen ei ole väärin. Kun ilman suurempia unelmia ajelehtii, ei huolet paina, valvota ei vastuu. Vaikkei kilpajuoksuun lähde, hautaan kävellenkin ehtii. On silmä kuiva, vaikka selkä kastuu. Aivan sama, vaikka lahjat jonkinlaiset hukkaan meni. Jalat maassa huonosti, kun siivet kantaa. Yhden tavoitteen vain asettanut olen itselleni. Täydet 20% itsestä voin antaa. Vaikka arvosanoiltani olin kärjessä, vika oli luonteessa, ei niinkään järjessä. Tahdoin kauas sieltä, missä joukko mitteli. Kenellä on hienoin talo, tutkinto ja titteli? Ilman huolen häivää ohuempaa tuohta käärin. Alisuorittaminen ei ole väärin. Meistä harvoin puhutaan, vaan on meitä runsain määrin. Alisuorittaminen ei ole väärin.